Jonne Ojala, tänään teit monta maalia, meni laskut sekaisin tuossa. Jaa, voi olla joo. No, onneksi joku ne teki ainakin tänään niin kyllähän meillä oli hirveä taistelu päällä tänään ja lähdettiin oikeastaan torstaina, kun käytiin vähän tätä peliä läpi harjoituksissa, niin päätin, että nyt haetaan se eka voitto täältä, nimittäin ei olla täällä koskaan voitettu ennen ja aina olla kotona voitettu, niin täällä on ollut joku semmonen ihme taika, että täällä ei pysty voittamaan, mutta nyt saatiin sekin sitten katki, niin hyvä näin. Millainen Blackbirds oli tänään vastassa verrattuna aiempiin kausiin? Aivan samanlainen mun mielestä ainakin niin kuin meitä vastaan. En tiedä miten ne on muuten pelannut pelit muita vastaan, mutta niin kuin meitä vastaan täällä niin aika samanlainen. Tiukkoja pelejä ne aina ollut. Viime vuonna päättyi 11-10 muista jatkoajalla ja niin kotona sitten meillä on pikkasen semmonen parempi niitä vastaan. Että ollaan pelattu vähän, en tiedä sit mikä siinä on ollut, mutta siellä ollaan pystytty voittamaan vähän niin kuin rennommin ja täällä on mennyt aika tiukkaan. Onneksi on voitettu. Se oli se edellisen ottelun, PSS-ottelun kolmas erä päättyi 7-0 teille. Taisi olla niin joo. Oliko se tällainen kulminaatiopiste, mistä lähtee nousu? Vaikuttiko se paljon tähän peliin? Kyllä mä uskon, että se vaikutti. Meillä tuli vapaa viikonloppu ja se 2 viikkoa reenattiin kyllä todella kovaa. Ja huomasin, että se just se vikaerä Porvoa vastaan kotona, niin siinä vähän oli semmoinen ketsup-efekti, että nyt aukesi kaikki. Ja toivottavasti se oli näin. En tiedä vielä, nyt on vasta niinku toinen peli, tai eka peli sen jälkeen vasta. Että onneksi tuli voitto, katsotaan sitten. Nyt taas tulee huiliviikonloppu. Tää meidän sarja alku on vähän niin nihkeä. Nyt on 5 peliä vieraissa ja katsotaan sitten. Te olette pelannut Blue Foxissa ja SPVssäkin osa kokeneemmista reilusti yli 10 kautta. Kauan te aiotte meitä vielä kiusata? Jaha, kiusataanko? Näinkö se on? Niin en tiedä. Katsotaan nyt niin kauan kun paikat kestää ja on hauskaa pelata, niin miksei. Tää on hyvä harrastus. Mennään niin paljon kuin niin kauan pystyy vaan, niin mennään. No ei muuta kuin hyvää kotimatkaa, kiitokset haastattelusta. Kiitti. Yes. No niin, hyvä. Yes.